Ensimmäisellä kerralla, kun teet tämän ohjelman, suosittelen, että teet 2 kierrosta per patteri. Ja nämä nyt ohjeistan ja kellotan sulle tässä videolla. Jatkossa, kun teet ohjelmaa, voit lisätä sen 3. kierroksen, eli silloin vaan pausetat sitten videon, tai sitten teet sen printatun ohjeen mukaan, tai jopa 4. kierroksen. Valitse liikkeen taso, askelkyykky ekana, sitten tulee punnerrus, sitten tulee sieltä se soutuliike, ja sitten tulee puolikas linkkari. 4 liikettä, minuutti per liike, joko 30, 45 tai 60 sekuntia per liike. Valmistaudut askelkyykkyyn, mietit millä tasolla lähdet, vuorotellen jalka tehdään 10 sekuntia aikaa ja sitten me lähdetään rullaamaan meidän ensimmäistä liikettä. Keskustaan tuki, hyvä tsemppi päälle, rauhallisesti liikenteeseen lähdetään nyt. Astu taakse sieltä. Jos käytät keppiä, vaihdat vuorotellen sen rauhallisesti, hyvä hallinta keskustassa, joko vähän ylemmäs polvi tai jos tuntuu hyvältä, lähdet astumaan sieltä syvemmälle polveen. Jos otat niitä raskaampia variaatioita, voit lähteä täältä tekemään tai lisätä sitä liikettä ylöspäin. 5 sekuntia jäljellä, jos tähtäät 1,5 minuuttiin. Eli nyt sulla on 1,5 minuuttia. Eli voit joko pitää taukoa 1,5 minuuttia tai sitten jatkat siihen 45 tai sitten jopa sinne täyteen minuuttiin. Eli jos jatkat edelleen, niin sitten vaan rullaat sieltä. 45 sekunnin aika tuli nyt täyteen. Ekalla kierroksella suosittelen, että kaikki pitää taukoa nyt. Jatkossa voit mennä siihen minuuttiin asti. Jos pidät taukoa, valmistaudut punnerrukseen, etsit sen sopivan tason itsellesi. Mulla on täällä koroke alkuun. Ja toinen kierros lähtee, toinen liike siis. Punnerruksia. Häntä alle, lapojen loitonnus. Täysi liikerata. Rintakehä koskettaa sinne. Jos se oli iisiä, sit vaan jalat ilmaan. Punnerra. Niin kuin huomaat, meillä on rauhallinen suoritustekniikka. Jatkat koko ajan sitä liikettä, tarpeen mukaan taukoja. Ja jos tähtäät siihen 1,5 minuuttiin, niin 5 sekkaa vielä työskentelyä jäljellä. Jos jatkat, nyt tuli 1,5 minuuttia täyteen, voit ottaa sinne 45 sekuntia, jos haluat, tai vähän rankentaa sitä liikettä. Laaja liikerata, hyvä tekniikka, 45 sekuntia tulee täyteen, 2, 1. Nyt. Ekan kerran jos teet, niin nyt pidät 15 sekkaa taukoa. Joskus jatkossa kenties koko minuutti. Kolmanteen liikkeeseen tarvitset sitten kuminauhan. Eli nappaat siihen tai sen vyön. Eli lähdetään tekemään sitä soutuliikettä 5 sekunnin kuluttua. 2, 1. Ja sit lähdet soutamaan. Lapoja yhteen, hartioita taakse. Keskustassa hyvä tuki. Ja nyt sä rullaat. Hyvä hallinta. Keskityt myös siihen jarruttavaan vaiheeseen työskentelyssä. Rutistus, veto ja säädät sitä kuminauhan pituudella sitä työskentelyä. 10 sekuntia vielä jäljellä, jos teet sen 1,5 minuuttisen. Eli koko ajan pidät sen hyvän hallinnan sieltä 3, 2, 1. Ja nyt jos haluat, niin jatkat sitä 45 sekuntia kohden tai sitten sitä täyttä minuuttia kohden. Eli keskityt koko ajan siihen, että vedät siellä niitä lapoja napakasti, 45 sekuntia tulee ihan 2, 1 ja nyt täyteen. Ekalla kierrosta pidät sen 15 sekkaa taukoa, jatkossa sitten muistat aina ne täysminuutti, mutta se on aika napakkaa. Hyvä, sitten meidän pitää käydä sitten selin makuulle. Eli me tehdään sitä puolikasta linkkaria seuraavaksi ja se lähtee 2, 1. Eli lähdet rutistamaan sieltä tai suoralla jalalla. Tai sitten, jos pystyt, lähdet kuromaan itseäsi pidemmälle, 15 sekkaa menty. Tai kuromaan itseäsi täältä pidemmälle. Ja viimeisenä vaihtoehtona totta kai oli siellä räjähtävä sieltä. Ja lasket. Ja 30 sekkaa tulee täyteen nyt. Eli otat joko tauon, tai sitten jatkat vielä sen 15 tai 30 sekuntia. Muista aina oma taso. Se voi olla alkuun tämä. 40 sekkaa täynnä ja 45 sekkaa tulee, 2, 1 ja nyt. Eli tässä oli sun ensimmäinen patteri tai sitten jos jatkat siihen täyteen minuuttiin, niin jatkat hetken aikaa sitten siitä. Ja pidetään, kun 60 sekkaa tulee täyteen, sen jälkeen joko 60 tai 90 sekkaa taukoa. Tässä videolla me pidetään 60 sekkaa taukoa. Jos tarvitset vähän pidemmän, pausetat hetkeksi. Eli minuutin tauko lähti liikenteeseen nyt.
Eli nyt meillä on se minuutin tauko. Siinä tauon aikana niin suosittelen, että nouset ylös, palauttelet, rentoutut, ravistelet, kenties otat vähän vettä. Mietit siinä niitä sopivia liikkeitä sopivien liikkeen tasoilla. Eli me toistetaan tämä sama patteri toisen kerran. Ja niin kuin jatkossa onkin on monesti varmaan toistanut, toistan vielä kerran. Sitten sä voit pausettaa sen videon tokan kierroksen jälkeen, tehdä sen kolmannen tai neljännen taso. Hyvää ravistelua. Se on aina hyvää palauttavaa. Pyörittelet vähän sen. 30 sekkaa jäljellä taukoa. Valmistaudut siihen askelkyykkyliikkeeseen. Mietit, mikä on se sun sopiva taso. Haluatko sä tehdä 30, 45 vai 60 sekkaa? Eli nyt sulla on se hallussa jo työmäärä, tauon määrä. Sitten vaan lähdetään 10 sekunnin päästä tekemään töitä. Päätät nyt, kauan sä vedät nyt. 30 sekkaa vai 45 vai täys minuutti. Hyvä. Valmiina. 2, 1 ja askelkyykky lähtee. Ja mitä mä haluan nyt? Jatkat sitä tekemistä koko ajan. Ja nyt mä haluan tähdentää sulle, että pidät sen tekniikan koko ajan hyvänä. Ja tollasena rauhallisena sen suoritustekniikan. Eli meillä ei ole minnekään kiirettä matkaa. Eli hallitset kehoa, kehitetään sillä voimaa. Jossain vaiheessa me voidaan lisätä sit sinne ne napakatkin tasot, viritykset ja räjähtävät viritykset ja räjähtävät. Sitten vaan aina vaihdat väliä siinä jalkaa. 30 sekkaa nyt täynnä. Eli jatkat joko sitä hyvällä fiiliksellä tekniikkaa, muistat lantionlevyinen asento, täällä hyvä tuki. Ja sieltä vuorotellen 45 sekkaa tulee täyteen nyt. Ja sitten mennään siihen kohta täyteen minuuttiin. Toinen liike, jos pidät taukoa, valmistaudut sinne punnerrusliikkeeseen. Mietit sen itselle sopivan tason ja lähdetään 3, 2, 1 ja sitten mennään. Täys liikerata. Pusket, loitonat, lapoja, häntä alle, muistat itselle sopivan tason, alas, tänne, kyynärpäät aina kylkiin, vahva loitonus täällä, mieti tätä ulkokiertoa, saat sieltä vahvuutta, pusket sieltä, loitonat, vielä 5 sekkaa, jos tähtäät siihen puoleen minuuttiin, eli ehdit vielä yhden tehdä, ja nyt ollaan 30 sekunnissa. Jos haluat sieltä, jatkat vielä 45, tai otat vähän haastetta sieltä mukaan. Ja isoa liikerataa. 45 täynnä nyt. Ja sit vaan joko tekoa, pieni tauko, vaakasoutu, muistat, kuminauha valmiiksi. Ja lapoja toiseen suuntaan. Valmiina. 3, 2, 1. Ja lähdetään soutamaan. Rutistus. Siellä ylhäällä. Ja keskityt myös siihen, että jarrutat ne kädet alas. Vedät, rutistat, keskustassa tuki, selkäneutraalissa, takapuoli vähän taakse. Ja nyt on ideakin, että tulee hiki, syke nousee, 20 sekkaa menty. Keskityt siihen hyvään tekemiseen omalla tasolla, 30 sekkaa täynnä nyt. Halutessa tauko tai jatkat tai jopa otat vähän haastetta lisää sieltä kuminauhasta, rutistat. 3, 2, 1, 45 sekkaa täynnä. Ja valmistaudut sinne viimeiseen liikkeeseen, eli puolikkaaseen linkkariin. Valmiina, mennään. 3, 2, 1, rutistus. Vuorotellen jalat, rutistus. Tai ylemmäs. Tänne ei muuten välttämättä helposti pääse, mutta jossain vaiheessa, kun se voima kasvaa, niin tänne sitten. Tai kokeilet ojentaa, tai aluksi ojennat näin. 20 sekkaa menty. Rupeeko tulemaan hiki? Toivottavasti. Mulle ainakin tulee. 3, 2, 1. Nyt on puolimiinsa menty, eli voit pitää taukoa tai sit jatkat vielä hetki aikaa omalla tasolla. Shaa. Haastetta. Poltetta vatsaan. Ja 45 sekkaa täynnä nyt. Vielä jos haluat, niin 10 sekuntia töitä, mutta nyt ekoilla kierroksella kaikki jo palauttelee.
Eli siinä meillä on tehty sitten 3, 2, 1 ja näin. Ensimmäistä patteria 2 kierrosta. Jos haluat lisätä sen kolmannen tai neljännen, nyt videopaussille tai sinne alkuun ja jatkat sieltä tekemään. Muuten nyt pidetään minuutista 1,5 minuuttiin tauko ja siirrytään toisiin liikkeisiin. Eli nyt me otetaan vähän pidempi tässä näin, eli se 1,5 minuutin tauko. Jos tarvitset, voit pitää jopa 20 minuuttia taukoa tässä kierrosten välissä. Ravistelet, rentoutat, mietiskelet, mitkä liikkeet siellä on. Eli meillä on tulossa kyykky, peruskyykkyliike, dippi, kuppiasentopito sekä suorin käsin tehtävä lankku. Ja tehdään sitten ohjeiden mukaisesti, mä kellotan sulle sen 2 kierrosta näitä liikkeitä. Palauttelet, rentoutat, ravistelet, otat kenties vähän hörppyä, pyyhkäset hikeä. Mietiskelet, että jos et ole tämän tyyppistä treeniä tehnyt, niin mikä se idea on, hyökätä vähän kehon eri kohtia vastaan ja saadaan hyviä aineenvaihdunta rullaamaan ja napakasti hommat käyntiin siellä. Taukoa jäljellä meillä nytten 20 sekuntia. Oot valmis siihen kyykkyliikkeeseen. Sitten mennään siihen dippiin. Eli valmistat välineet myös sitä mukaan. Muistat kyykyssä kun lähdetään, niin pakara aktiiviseksi ja sieltä me lähdetään liikenteeseen. Valmiina 3, 2, 1 ja sitten mennään. Eli omalle tasolle muistat. Alussa voit pitää tukea sieltä kepistä, jos tuntuu hyvältä, laskeudut syvemmälle. Tai jos halusit, nappaat kepin tänne eteen. Tai sitten se valakyykky esimerkiksi. Mut pidät sen alussa, tunnustelet sopivasti. 3, 2, 1, 1,5 minuuttia täynnä. Eli voit taukoilla tai jos haluat, jatkat sitä liikettä. Muistat säärtä selkärankaa hyvin sinne samaan suuntaan. Eli pikkainen nojaus molemmista. Ja 45 sekuntia täynnä nyt. Eli kyykyn idea. Muistat aina, että laskeudut ikään kuin penkille istumaan. 10 sekunnin päästä lähdetään dippiin. Eli joko teet sen kyykkyä tai vähän palauttelet. Ja valmiina 2, 1, dipeillä liikenteeseen. Lavat yhteen, hartiat taakse. Painat alas, kyynärpäät taaksepäin, pusket sieltä. Jos tää oli kevyttä, lähdet liikuttaa asteittain jalkoja kauemmas. 10 sekuntia siihen 1,5 minuuttiin aikaa. Pusket tai sitten jopa jalka tänne. 1,5 minuuttia täynnä nyt ja sit voi jatkaa tai sit voi jo palautella. Muistakaa dipissä, lavat yhteen, pusket. 40 sekkaa menty. 45 täynnä nyt. Eli joko taukoilet tai valmistaudut sinne. Meillä on seuraavana kuppiasentopito. Eli selin makuulle, 5 sekan päästä lähdetään. 2, 1 ja lähdet hakemaan. Painat alaselkää lattia. Pusket sitä vahvasti. Polvet, nilkat kiinni 90. Jännität käsiä. Ja sit vaan painat täältä. Staattinen pito. Jos se on easyä, viet jalkoja eteenpäin. Painat. Jos se oli easyä, tänne 20 sekkaa menty, tai ehkä jopa tänne, tai tänne, niin painat vaan. 30 sekkaa täynnä nyt. Jos tuntuu, että haluat vähän keventää, jatka pidemmälle. Pusket. Painat. Pidät siellä vielä. 40 sekkaa täynnä. Painat lattiaan. 45. Yksi liike vielä. 10 sekunnin päästä mennään suorin käsin tehtävään lankkuharjoitteeseen. 3, 2, 1. Eli nyt lähdet puskemaan. Lavat loitontuu kauas toisistaan. Painat, painat. Tai nojaat vähän eteenpäin. Vältät hartioita korviin, eli imet sinne kainalukuoppaan, käännät käsiä auki. Häntää alle. 15 sekkaa menty. Jos tuntuu hyvältä, jatkat täällä. Tai jopa jatkat täällä, pusket eteenpäin.
etsit itselleen sopivan tason, 5 sekkaa, jolloin menet puoliminsaa, pusket lapoja kauas toisistaan, puoliminsaa täynnä. Jos haluat jatkaa, voit vähän keventää, paina. Eli tärkein vaan, että saat niitä lapoja kauas toisistaan. Hetken aikaa vielä, 45 menty nyt. Joko nyt sulla on tää patteri lopussa, tai tää kierros tätä patteria, tai sit vielä 5, 4, 3, 2, 1. Ja nyt on ansaittu minuutin taukohetki. Ja sitten vedetään toinen kierros tätä patteria. Nyt vähän pyyhkäset hikeä. Hiki tulee. Meikäläinenkin iso äijä, kun liikkuu täällä näin, niin kas kumma, hiki rupeaa virtaamaan. Kokeilkaa tekin kotona joku kerta laittaa tarpeeksi spottivaloja häikäisemään teitä, niin saatte hyvän hien lisäksi pintaan. Alright, 30 minuuttia taukoa jäljellä. Pyörittele vähän sieltä, valmistaudut siihen kyykkyyn. Jos haluat niitä haasteita, niin siellä oli se yksi taso, missä voidaan vähän vaikka hypätäkin sitten siellä kyykyssä. 4 minuuttia töitä siis jäljellä, jos teet 2 kierrosta. Valmiina, 10 sekkaa. Valitset sen oman tason. Lähdetkö sen vähän sieltä napakammasta liikenteeseen, vaikka valakyykystä. 3, 2, 1 ja sieltä lähdetään. Aluksi vähän korkeammalle. Sitten kun tuntuu, että hallinta säilyy hyvin, tekniikka pysyy kasassa, sieltä voidaan kyykätä syvemmälle. Eli idea on aina, että tässäkin se keppi liikkuu pystysuorassa ylös tai alas. Tai sitten vaan tukea sieltä kepistä. 20 sekkaa menty. Tai sieltä haet hyvää liikerataa. Kohta menty 30 sekuntia. 3, 2, 1. Ja nyt voit jatkaa. Tai sitten jos otat sieltä haastetta, sieltä lähdet ponnistelemaan. Huomaat, että tämmöisessä liikkeessä niitä tulee tehty aika paljon. Ja syke varmasti nousee. 40 sekkaa täynnä. 45 täyteen nyt. Siitä tulee napakkaa tekemistä. Seuraavaksi valmistaudut dippeihin. Mietit sitä tasoa, millä tasolla lähdet tekemään. 3, 2, 1 ja lähdetään pumppaamaan. Mitä lähempänä jalat, sitä iisimpää. Lavat yhteen, hartiat sinne alas, kyynärpäät taakse ja pidät hallinta. Tai sit vähän kauemmas. Ja vähän syvemmälle liikettä. Sitten tuntuu hyvältä. 20 sekkaa menty. Pidät siellä liikkeen. Jos sä väsyt, niin sit vaan kevennät. Pienennät liikettä. 30 täyteen nyt. Ja siellä voit jatkaa, mutta jatkat omalla tasolla. Aina jos rupeaa kipuilemaan tai dipissäkin kääntyy näin, niin sit vaan aina taukoa mukaan. 40 sekkaa täynnä, eli 45 tulee täyteen. 2, 1 ja nyt. Joko täyteen minuuttiin tai valmistaudut sinne kuppiasentopitoon. 10 sekunnin päästä mennään siellä. Etsit itselle sopivan tason. Viimeinen kierros, jos teet 2 kierrosta, joten haaste vastaan. Voit vaikka lähteä täältä. Jos pysyy alaselkä lattiassa. Eli pusket pituutta. Pusket alaselkää. Tai sit jos siellä oli liian raskas, niin tonne. Ota tonne noin kenties, tonne tai tonne. Nautit siellä 20 sekkaa mennä. Tai kukaan tästä nauttii. Mutta tää on yksi parhaita harjoitteita. Se on raskasta. 3, 2, 1. Puolmiin saa täynnä. Tai sit vaan jatkat siellä omalla tasolla. Eli tää on yksi parhaita harjoitteita. Mä tykkään kyllä, että opetetaan kunnolla tollaista voimaa keskusta. 40 täynnä. Jos pidät, niin pidä vielä 3, 2, 1, jes. Sit voit vähän lepottaa. Hei, se ollaankin viimeisessä liikkeessä sitten. Suorin käsin tehtävä lankku. Teetkö 30, 45 vai 60? 3, 2, 1, puske ja lähdet menemään eteen. Jos haluat. Tai sit sä vaan pusket tässä. Mut nyt pusket lattia niin paljon kuin pystyt poispäin. Ei oo semmonen sunnuntai kävely. Vaan niin, että kädet rupeaa tärisemään. 15 sekkaa menty. Tai sitten sieltä otat ikään kuin se punnerusasennon. Pusket.
kauas toisistaan. Lavat kauas toisistaan. Pusket vaan lattia. Jännität vatsa. Käännät käsiä vähän auki kertaa. Puolmiin saa täynnä. Ne, ketkä haluaa haasteen vahvan, niin nojaa eteenpäin. Kenties voi kääntää vähän silloin ranteita auki. Pusket lapoja. Ja pidät. Pidät vielä. Jos menet 45 sekuntia, 2, 1, nyt. Jos menet minuuttiin, niin vielä hei, lopputsemppi. Loppu hyvä tsemppi. 5 sekkaa, 4, 3, 2, 1 ja se on siinä. Hei, meillä olisi treeni paketissa. Nyt jos teet 2 kierrosta. Sitten jos jatkat 3. tai 4, niin ei muuta kuin pausille ja onnea matkaa. Tärkein muistutus tekniikkaa edellä. Tehkää tulee rauhallisesti, mutta varmasti hiki tulee. Meikäläiset tuli, pitäkää hauskaa. Ottakaa liikkeet haltuun ja kehitellään sykettä. Ja tällä treeniohjelmaan mennään ensimmäiset alkuviikot. Moro moro!